No niin, tule sinä missään mitään. Hyvä, jengi. Kolmas päivä tätä sarjaa lähtee käyntiin. Just tuli tiedot puhelimeen, tai oli yön aikana tullut tiedot puhelimeen, mutta äsken katsottiin, eli Hillalla koronapositiivinen testitulos ja myös Lissun vanhemmalla tytöllä. Tilanne on tää. Just in case, meidän täytyy tänään kyllä Lissun kanssa käydä testeissä. Saisi jotain varmistuksia. Nyt on kuitenkin jo maanantai, niin se, että reissuun varten, niin meidän pitäisi ehkä tänään saada tehtyä sit jotain isompia päätöksiä. Peppi! Et sä voi mennä sinne, hei! Peppi! Tule tänne sieltä! Nyt mennään tekee jo perinteeksi muodostunut hedelmäsalatti, vähän pomeloa, teetä, ja sit rykästään sitten päivä käyntiin. Hyvä päivä tulee, ihan takuu varmasti. Mut hei, tilaa kanava. 100 000. On niinku, tiedätkö, näin lähellä. Ja mä tiedän, että siellä on ihmisiä, jotka ei ole vielä tilannut. Tilaa tää kanava, supporttaa. Tää on tosi inhottava tilanne meille kaikille. Ihan jo senkin takia, että jengi on huonossa kunnossa. Hiltunen ja Hepe. Siinä on siniverkkarimiehen tämän aamun aamupala, hedelmäsalaatti, pomelo ja tee. Tiedätkö mitä, Epa? Nyt mä lähden viemään sut tonne Hiltusen ja Hepen luokse. Niin. Sulla on hienosti leikattu vähän noita silmäkarvoja, Lissu leikkas. Sen verran meitsi on nyt vainoharhan, että mä vedän täällä himassa maskin kanssa. Lissu! Eikä! Ihanan näköinen keitto. Mutta mikä keitto? Jonkunnäköinen kanaa. Onks tää nyt se sama se kananlihalla jauhelihan keitto? On. Tää on just se. Hei, mitä sä teet? Mitä sä oot itseasiassa puuhannut noin vuoden verran? Minä? Niin siis. Miten niin? No ei. Hengailu himas. No ei, mutta oot sä muutakin tehnyt ja suunnitellut? Töitä? Mitä sä yrität nyt imeskellä multa tietoa? Et sä haluis paljastaa, kun tää paljastuu kuitenkin tossa viikon päästä. Vai tällä viikolla jo? Minä olen suunnitellut oman pienen tuotesarjan. Eikä. Kyllä. Haluisit sä näyttää? Okei. Mitä sulla on siinä? Hoitosuihke, shampoo ja hoitoaine. Eiks niitä purkkeja oot täällä kotona? No on mulle ehkä pari hassua. Voiko niitä nähdä? No voi nähdä. Shampoo, hoitsika ja hoitosuihke. Hei, tästä tulee kova juttu. Kerrotaan myöhemmin, mistä kenties sä voit vaikka hankkia näitä. Nyt on niin kova nälkä. Mulla on tässä 10 minsaa, niin alkaa coachaus, niin nopeasti ruokahuivi. Mut hei, tiedätkö, mä kävin viemässä Pepin tonne, Hiltuselle ja Hepelle. Molemmat voi jo paremmin. Hyvä. Mut käydään tänään mekin testeissä. Eiks niin? No käydään ihan varalta. Jes, nyt on varattu testiajat. Nyt lähtee testi. Hyvä. Ja noin. Vuorokauden kuuluu se tekstiviestillä vastauksia. Jes, kiitos päivää. Paljon. Moi. Kiitos. Meni aika syvälle. Tuo. Eihän se hirveän hyvältä tuntunut toi testi, mutta ihan snadisti tuntuu tietysti keuhkossa. Mutta mä en tiedä, onko se tätä niinku, että sä koko ajan vellot siinä ajatuksessa, ja sen takia mä halusin käydä testauttaa. Nyt ei voi oikeastaan niin kuin kauppoihin tai mihinkään muihin mennä mun käsityksen mukaan ennen kuin tulos tulee. Niin mennään hiihtää. No niin, tiikeri. Ei perkele. Vähän ohkana on tää latu. No niin, sieltä. Oi vitsi. On just vedetty. Just vedetty. Avot. Hei, come on. Come on, mitä ladu. Kyllä teki hyvää hiihtolenkkiä. Sai niinku tavallaan pään ihan tyhjäksi. Aika tyhjä se muutenkin on, mutta tosi paljon jännittää, että mikä se testitulos on. Se tulee viimeistään sit huomisaamuna. Jotenkin kun mä lähdin hiihtää, tuntui keuhkoissa. Nyt kun tuli hiihtämästä, niin ei tunnu keuhkoissa.
Mä en tiedä, mitä tässä niinku tapahtuu. Vähän ärsyttää, ei pysty oikeastaan meneen mihinkään nyt, kun pitää vaan venailla sitä testiä. Hiltunen ja Heppe alkaa ilmeisesti kuntoutua, kun tuli puhelu, että voisit sä faija tuoda vähän mäkkisafkaa? Ja kyllähän mä voin tuoda, kun mä otan autodrivin kautta, niin ei ole mitään ongelmaa. Mä oon nyt menossa tohon mäkkiin, niin mitä te otat? No voiko sä ottaa meille molemmille Happy Meal-ateria? Ja mä haluisin Oreo-pirtelö Hepelle. Oreo-pirtelö? Vaikka tässä olla? Otetaan pari Happy Meal-ateriaa. Ja saako laittaa lelu mukaan? Joo, saa laittaa. Ja oliks teillä joku Oreo-tyyppinen? Oliks se? Ilmattavasti tällä hetkellä saa ollenkaan jäätelöitä eikä pirtelöitä. Okei. No se on Voltista, terve. Tässä on koks. Tässä on koks. Eppaa! Tässä on koks pikkulasten ateriaa. Mä jätän sen tohon. Mahtavaa! Hei, mikä vointi? Hyvä. Hyvä vointi. Parempi. Joo, pystykäkin on pikkuhiljaa hävinnyt. Hyvä, hyvä. Laita lasku sit kuukauden päästä perään. Okei, no niin. Sitten on seuraava kiinni. Hei hei! Joo, hei hei, kiitii! Joo. Anteeks, mut teidän lelut jäi. Thank you. Kiitos, hei. Ai vitsi, että on kiva nähdä, kun likat toipuu ja on koko ajan parempaan päin. No mutta Taimi, mitä sulle kuuluu? Sullakaan ei taida olla mitään oireita. Jännittääks Lissu? No jännittää. Huomenna tulee aamulla viimeistään tulokset. Mm. Ei saakeli. En mä saa ainakaan nukuttua ennen kuin ne tulee. Mä jotenkin niinku, tiedätkö, paha pelkään. Ihan terve olo, mutta mä pahaa pelkään, että on semmonen niinku oireeton toi korona. Hiltosella on keskiviikkona synttärit. Kommentoi, haluisit sä nähdä Hiltosen synttärispessu-videon? Mä oon vähän miettinyt, mitä mä teen, mutta nyt kun Hilu on kipeä, niin ei voida oikein niinku isommin juhlista. Mä ajattelin, että jos mä hänelle ostaisin semmosen herkkukorin. Ihana idea. Ja sitten mä oon vähän AirPodeja haaveillut, että mä hänelle ostaisin. Niitä hän on toivonut. Mun täytyy tykittää noi mun jalkajumpat. Kävely on oikeasti ihan sika paljon parempaa nyt, kun mä oon tehnyt niitä jumppia. Hyvä. Yksinkertaiset liikkeet. Tosi hyvä. Jes, mitä oli menussa? Nyt ei saakeli. Onko rasvasta lihaa? Ei, mutta tää on kärjistys. Ei poron kärjistys, vaan rasvaa. Onko? Ja sitten on bataattimuhennos. No ehkä tässä ei nyt käy. Ei se on mä... Hei, kävit sä muuten tänään vaalla aamulla? En käynyt aamulla. Mutta milloin kävit? Mä kävin ennen lounasta. Okei, no mitä sä näit? 62,2. Eli paljon on siitä alkuperäisestä lähtenyt. No se alkuperäinen oli aamulla ja se oli 64,5. Meitsi ei vieläkään käynyt vaalla. Musta tuntuu, tiiätkö, kun peilistä katsoo, että enkö olisi vähän sutjakoitunut. Sitä mä kerron kameralla jotain painokiloja. Herranjestas. En mä halua, että ihmiset tulee paljon painoa. Ei vitsi. Lissu kertoo kameralle, paljon se painaa. Ei mä paino mikään Seiskan tähtityttö on. No mut oot sä ajatellut, että sä lähtisit taas Seiskatyttökisoihin? Ja nyt taas. No, Miss Järvenpää 2022. Sitä paitsi et sä ole lihava, jos nyt tiedät sä keskustellaan aiheesta. No joo, mut jos mä juttelisin mun äidin kanssa... No mut ei, tiedä, una ei, mä en jaksa... Joo, kello on 20:09. Mun pitää vähän editoida video, mikä ilmestyy huomenna. No niin, näytä kameralla. Kattokaa häntä. Siis ei jumalauta. Asu tämmösen ihmisen kanssa täällä. Häh? Ei niinku mitään jiit. Nyt rakkaat ystävät. On maanantai-ilta. Kello on 23. Jotain. 4:03. Nyt on molemmille tullut tekstiviestit tämän päivän testeistä. Nyt jännittää ihan p***.
koska tämä on aika ratkaiseva meidän ensi sunnuntain reissun kannalta. Jos jommallakummalla on positiivinen, niin se on niin jyrkkä no-no. Mutta jos on negatiiviset, niin toivo elää vielä. Oot sä eka? Miten? Luetko mä sen eka ite vai näytä sen mun kameralle? Ei, kun sä luet sen ääneen. En mä oskalla avaa sen. Tai miten jos mä luen sun ja sä luet mun? En mä tiedä. No anna mennä nyt. Avaat sen ja luet. Hei Lisbeth. Koronavirusnäytteesi on negatiivinen. Onko? On. Sä oot negatiivinen. Mä oon negatiivinen. Sä oot negatiivinen. Olen. Voi herranjestas. Sä oot negatiivinen. Mä oon mennä huomenna hiihtävä 2 tuntia. Noni. Peppikin tulee kuuntelua. Noni. Come on, tiikeri. Onko tää niinku lottovoitto? Hei Tero, koronavirus näytteesi on negatiivinen. Eli virusta ei löytynyt. No mutta, tiedätkö, en mä oo tuntenutkaan, että mä olisin niinku en mäkään. Kipeä. Tunnetaanko me sitten? Mä just tossa editoin video, missä... No kun mä sanoin, että onko se paljon omarasuuksia. Niin vai onko ne eri merimuksia? Mulla on vähän keuhkotunti. Kävitsä röökillä? No en. Miten me nyt tehdään? Me voidaan näillä testillä me päästäis niinku Dubaihin. Joo. Nyt vaan, tiedätkö, hius lakkaa. Shhh. Tilanne tähän. Kiitos hei ihan tuhannesti, kun katsoit taas tämän videon. Muista tilata tää kanava. 100 000, se on näin lähellä. Se tulee sieltä. Come on, we can do it. Näillä tiedolla me päästään lähteä reissuun, ellei jotain uskomatonta tule tielle. Tää vlogiputki päättyy tähän. Huomenna huilataan. Hyvää yötä. Tai siis, kun tää video ilmestyy, niin hauskaa päivää. Tää on Hiltusen syntymäpäivä, kun tää ilmestyy. Niin hyvää syntymäpäivää, Hiltunen. Isi rakastaa sua. Nähdään hei seuraavassa videossa. Moi moi!